Toimo! Raimo, miksi sinä syöt ruohoa? Itkeekö se sulle? Anna kohtaa tuo ittuu tuo. Että! Mä annan mun pippaamain. Moi mun pippa-änä. Ja moi ja pippa-äni. Ei tunne, kun nää kaikki on. Ei sun tarvi aapusuklaata saada. Niin. Äiti antaa yks vai. Tuosta kotista, niin ei tahti. Mä annan pippa-än tyytyttän tään. Haluaa hyvin itse. Ei sun tarvi antaa. Kohta. No ei, sitten on pakko antaa kaikkia keksejä saapua tuolle Einolle. Niin, anna mä nyt tästä. No se on syönyt 3 sun pimskeksiä jo. Ei sun ole pakko niitä antaa Einolle. Vain yhtä. Jääkö sulle itselle niitä keksejä nyt? Ei, mulle. Eikö jää enää yhtään? Ei. No älä sitten anna niitä kaikkia Einolle. Sulle ei jää itselle yhtään keksiä. Täällä mä oon näin. On siellä vielä 2 keksiä. No sä saat itse päättää, haluatko sä antaa se Einolle? Haluan tän antaa. Noin. Tuo hiittaan. Et sinä voi ottaa niitä suklaakeksejä. Ihan oikeasti. Ne ei ole hevosen ruokaa. Ei. No mennään. Mennään kohta.